Jos ei omin voimin jaksa liikkua, niin Narvi-auto auttaa. Yhteistyössä. Peli asuu huutokauppa, eli jälkipeleihin ehdottomasti. Siellä pitää olla pelipaikalla, jos haluaa sen lipun itselleen lunastaa. Enska voittaa hutun keiton ja aloitetaan sisällä. Open 0-0. Jyväskylä kirittänyt ensimmäinen tasoittava yksi palo ajalla. Tilanne täällä. Emma Sallinen. Ollaan pidätettyä syökkää. Nyt lähtee hukka tulemaan, mutta linjaa jää. Lopulle kakkoselle. Ja nyt sitten on myös kotipesästä irti tässä vaiheessa. Sallinen. Nyt tässä kyllä on sitten tulossa. Nämä Hutko saa vaan oikeasti sinne palloa toimitettua. Nimittäin Ajolassa tilanne ja näin sitten. Nyt siellä katsoo kamerahännästä ja kumppaksi, mitä tässä tulee tapahtumaan. Eli nyt sattuu sillä paremmin sekaan. Nyt tulee kosketus ja nyt lyöjä palaa tästä Ajolasta tilanteesta. Pari paloa siitä ja vuorovaihto. Näin Ukon tytöt hoitavat nämä. Tuli tälle kaudelle kirittärinä, on se merkki päällä. Istava Pietinen löynyä kakkosraja. Tullaan kotipesään, nyt jää etukentälle kiinni. Uusi aloittaa tuon. Ei epäily yhtäkään. Mennään eteenpäin, se on Tukko huppaa. Puuttu lähtiä, mutta Kammiläänestö hoitaa loistavasti tämän lyöntivuoron sieltä. Kenttä tyhjäksi ja yksi palo. Ja väärä purru. Siitä lähdetään hakemaan voito juoksua. Katsotilanne. Kyllä. Sitten on merkkipaila viimeisen. Ja kyllä kausi hoitaa. Mitä tekee Rydman? Hamo kolmosen. Ja sitten tullaan kotiin. Entä Suominen pinta. Semmoisen pommilta se toikin vielä. Ruusa lyö Löyström napin ja Mäkiläisellä kiinnittää kolmasen lähtöön. Juoksiminen kannattaa aina. Kolmos pesälle. Kammiläänestö lyö loistavasti. Mäkiläisellä. Kammi, tiedä kohta. Ukko johtaa 3-1 ja Kammiläänestö Ukko viimeinen lyödään. Siitä kolmas paloja. Vuoron vaihto. Ja sitten mennään eteenpäin. Kammiläänestö ottaa. Siinä kädet käykö kärpän pyyteellä. Ja tästä mennään eteenpäin. Kolmas puole kerran lyöty. Jos ei kahta juoksua synny. Kirittäreistä tuotu koppia nosti äsken sitten loppuun, mutta ykköskolmas tilanteessa niin pistää läppiä. Kakkosen. Kaisa-Maija Rydman on siinä todettavasti. Tulkaa kokeilemaan, kuka heittää toista. Kaisa-Maija Rydman. Eli todella dramaattisia vaiheita nähtiin tuossa. Karolina Koski. Ensimmäinen palo taululle. Tuosta jaksoa siis mennään. Italo on merkki päällä. Näppi tulee. Kammiläänestö hakee. Nyt tulee tiukka tilanne. Hukka syöksyy. Sieltä Kammiläänestö syöksyy. Aika ei edes juoksuvuorossa. Mitä täällä tapahtuu? Ja Kammiläänestö painaa tolppaa peliin. Puolittain onnistuu kotiinnosto Salle. Kolmas palo. Annetaan vuoro, eli se tulee tasoittavalle tuota pikaa. Jyväskylällä juoksuja 0. Ajan tilan syntymässä, joten 12. Henna Suominen. Tullaan kotipesään. Kolmas puolen. Lumenlyö. Ruukatua. Tästä tullaan kotipesään. Kolmas puolen. On hyvä. Yläkausi odottaa palkenttä. Rakennettava olisi. Nyt on merkkipala myös kotipesään. Oikkanen. Nolla hereillä.
Loistava. Lähes kesäinen ilmakoppi Areenalla päättyi Lukon suvereeniin voittoon. Lukon nousun vireinen. Matka jatkuu. Jenna Kammirahnasto Jenssi. Lukkari. Ilmajoen kisailijat. Leirit ja C-tyttöjen Suomen mestaruus. Kaikki mitallit Superpesiksessä. Kova pää. Emmerdale. Jussi Alanikkola ja Janne Rauhala. Ilman viime tippaa mitään en saisi aikaiseksi. Tyyny, peitto. Harrastan avantouintia aika säännöllisesti. Vähän vaihtelee kynsilakkoja tietyn värisiä aina siihen saakka kun voitetaan. Ja kiritteriä vastaan on ollut aina aika hankala pelata. Ehdottomasti Kaisis.